Tässä on sitten meidän uusi palinkoti, mihin tultiin viimeiseksi 6 päiväksi. Kävelään tämmöistä hienoa pientä kujaa pitkin. Sitten kaikki palilaiset talot on aika samanlaisia, niin se on yleensä tämmöinen temppelimäinen sisäänkäynti. Tässä on muuten näitä uhrilahjoja, mitä välillä laittaa joka paikkaa. Katukivetyksetkin on tosi hienoja. Täällä on tervetuloa Suoninniin. Täällä on aina kotialttareita ja muuta. Ihan jokaisessa rakennuksessa on oma pieni alttari. Sitten meidän piha-aluetta jo tämä. Tultiin tähän paikkaan sen takia, kun täällä on uima-allas ja ajateltiin, että ennen kuin palataan kylmään Eurooppaan, niin olisi kiva päästä uimaankin välillä. Ja käytiinkin pulahtamassa heti tänne saapuessa. Uima-allas pilkottaa vähän tuolta puutarhan takaa. Tässä on sitten meidän bungalovi. Aika upea sisäänkäynti. Täällä vielä uusi tervetulo toivotus. Sitten meidän uusi terassi. Mä oon vallannut sieltä jo taas sopivan paikan itsellensä. Sitten Malilla otetaan kengät pois sisälle mennessä ihan niin kuin Suomessakin. Sitten hienotaan meidän ovi. Sitten mun lempinumeroni tää. Meidän huoneen numero. Siinä on meidän sänky tällä kertaa. Kylppärin näköisiä perällä. Vähän samanlainen taulu kuin edellisessäkin asunnossa oli. Että näissä on aina hirveän samanlainen sisustus näissä kaikissa balilaisissa homesteissa. Täällä on kanssa pieni pöytä ja sitten toi sänky ja taas tommonen puukaappi tavaroitteen säilytykseen. Täällä se jopa on ihan puhtaan tuoksunenkin. Sitten tällainen perusvarusteinen kylppäri, mutta jee, täällä on jopa oma kylpyämme. Ei kyllä varmaan tule ehkä käytettyä sitä, kun täällä on nyt sen verran kuuma, että pulikoidaan mieluummin tuolla uima-altaassa. Mutta sitten täällä on vielä meillä ihan oma keittiökin. Sitten mä saan tän oven auki. Voi näyttää teille meidän keittiö. Okei, eli samanlainen jääkaappi kuin edellisessä paikassa. Samanlainen hella. Sitten täällä on astiasto. Täällä on mielenkiintoinen. Täällä on lautasia ja pari kattilaa. Sitten täällä on vaan yksi kuppi. Meidän täytyy varmaan jostain ostaa yksi juomalasi, mikä voidaan sitten jättää seuraavien iloksi tänne. Tämmönen.